Moiksan ja tervetuloa taas mun videon pariin. Sori, nyt on ollut vähän hiljaista viime aikoina, koska kävi semmonen pikku accident, eli mun kone on siinä kunnossa, että sille ei paljon videoita kuvailla. Mulla on uusi kone kyllä tulossa. Kaikki osat on tullut jo viime vuoden puolella reippaasti, mutta koppa ei ole tullut vielä. Ja kun se koppa tulee, niin mä voin tehdä jotain pientä videoa siitä koneesta. Teitä varmaan kiinnostaa speksit, ainakin joitakin olettaisin. Niin mä teen siitä sitten videoita, mutta kiitos 750 tilaajalle. Teitä onkin sen verran tullut, niin tein semmosen 5 asiaa, mitä et tiennyt minusta videon. Vähän mainstream, mutta aina keksi hyvää videoa. Varsinkaan kun ei konetta mitä kuvata. Number 5. Eli mä oon Levävaara Sakari Jyväskylästä, käyn lukiossa. Olen siellä viimeisellä vuodella, kyllä. Ei siltä kuulosta eikä näytä, mutta näin se on. Ja mä oon 18-vuotias ja mulla on ajokortti. Se on yllättävää. Number 4. Eli mä oon tehnyt varmaan taikatemppuja, korttitemppuja ja kaikkea muutakin temppuja. Ja mä itse asiassa linkkaan tuohon descriptioniin semmosen taikatemppuvideon. Kato mitä tapahtuu. Tää on se hetki. Kato se käsiä väliin. Jumalauta! Jos joku haluaa mennä kattoo sen, niin kattokaa ihmeessä. Se ei ole vielä julkisena, mä en tiedä laitanko mä sitä ehkä jossain vaiheessa, mutta tosta se ainakin näkee tosta alhaalta kuvauksesta. Number 3, eli 3. Mä oon soittanut 10 tai 11 vuotta pianoa, en ole ihan varma itekään, mutta siitä mä en nyt jaksanut mitään sampleja kuvata, mutta jos te haluatte, niin mä voin laittaa vaikka myöhemmin kuvata jonkun pikkupätkän piilotettuna ja laittaa tän videon descriptioniin, niin katsellaan sitten. Number 2. Mä asun järven rannalla, Päijänteen rannalla. Meillä on 100 hehtaaria omaa aluetta Päijänteessä ja tosiaan omaa kotitalossa asun, niin kuin suurin osa on varmaan ehkä huomannutkin videoista, kun on hirsiseinä, niin aika todennäköistä, että asun myös hirsitalossa. Ja asun silti kotona vielä. Tiedättekö, mulla tuli ihan blackoutti. Mä en tiedä yhtään, mikä se mun viimeinen kohta oli. Sovitaan näin, että numero 1, niin tää sohva maksoi 5 € kirpparilla ja tää on hyvä sohva. Tuli herätä vasta, käytiin friendien kanssa kirpparilla ja yhtäkkiä mä silleen, hei toi sohva on 5 €, ostanpa sen. Sitten mä soitan silleen, hei äiti hei, mä ostin sohvan, tuukko hakee Jyväskylästä. Mut joo. Tää video taas on tässä ja me näemme sitten ehkä paremmissa merkeissä ensi kerralla, kunhan se kone nyt tulisi sieltä se koppa. Peace out.